Syöttösikalat. Nuo tulevaisuuden perkeleet. Pilaavat yhteiskunnan ja sikojen ruuan. Vittu. Teollisuus. Aivan mahtavaa. Panssarivaunuja. Kondomeita. Ja kaikkia tavaroita, mitä kuvitella saattaa. Vain eurolla markan taloutta. Vittu. Perkele! Ai, mitä se teki? En mä muista näitä. Vittu, eikä. Mitä vittua? Nyt näyttikin nimenen lentävä sirkkeli. Kuli! Laittaa vittua, että pois. Habla? Habla, kun nyt kuuluu. Kopponahan se kikkelillä. Se kikkelillä haisi mitä vika. Onpas. Hiljaa! Jumalauta! Hiljaa! Käärimeitä luikkii kaikkialle. Siellä sitten nunkin kivasti menee. Jumalauta! Ei. Habla? Hiljaa! Vittu! Hiljaa!